lähes kaikki yleisellä tasolla on sitä mieltä, että ilman muuta pitää pyrkiä estämään ilmastonmuutosta ja pyrkii vähentämään päästöjä ja pyrkii tekemään asiat paremmin, mutta sitten kun sun täytyy muuttaa jotain, sä et voi jatkaa samalla tavalla. Aika harva tai liian harva on oikeasti valmis siinä arjessaan tekemään sit niitä valintoja. Tosi moni on valmis muuttamaan toisten käytöstä, mutta niin kun, silloin kun omaa pitäisi muuttaa, niin se onkin sitten yllättävän vaikeaa. Mun kokemus on se, että kun mä oon keskustellut LTL-läisten kanssa, niin he kokee myös ihan samalla tavalla kuin minäkin, että täällä on just sen takia mielekästä olla töissä, että tällä työllä on merkitystä ja on niin kuin hieno olla osana semmoista joukkuetta, joka parantaa maailmaa ja vähentää ilmaston kuormitusta. Viime vuodella on tosi paljon näitä hienoja kohtaamisia ja kokemuksia, mutta kyllä ehkä kaikkien mielenpainuvin oli meidän Merikarvian muovinaattorin avajaiset, ja siinä näki konkreettisesti, että mitä tämä kiertotalous käytännössä on ja kuinka iso rooli Elletteellä on, kun siellä avajaisessa oli meidän asiakkaita, toimittajia ja kaikkia muita sidosryhmiä, niin siinä se konkretisoitu, kuinka tärkeä linkki Ellette on tässä kiertotaloudessa.